ja keskisektorissa jälleen heiluu keltainen. Todella liukasta, se on Felipe Massa, joka on hajottanut sinne autonsa. Seuraavaa punaista lippua odotellaan tässä. Kwiat kiilaa neljänneksi. Massan aikaa jo, se päättyy tähän. Tässä kumoutui heti teoria, kun sanoi, että tietyt ihmiset... Näin, Massa manailee itsekin, että uskomatonta. Ja punainen heilahtaa. Just pääsin kehumasta, että harvoin kokeneet kuskit ja tekee virheitä ja niin. Näissä haluaisi ottaa varman päälle. Niin siellähän tämmöinen nuori poika Massa on seinässä. Joo, kuinka kävikään taas, heti sitten perään. Nähtiin taas asiantuntijuudessa tässäkin hommassa. Näin se menee. Tässä kohtaa Keke Roosberg olisi lanseerannut itsensä viihdetoimittajaksi. Kyllä, ne puolitoista virhearvioita, mitä hän vuoden 2007 aikana näissä lähetyksissä teki, niin tämä saattoi olla puolitoista. Tai sitten ehkä kaksi, en ole ihan varma, joista toinen oli kyllä se, että hyvin aikaisessa vaiheessa kautta julisti, että Räikkönen ei tänä vuonna mestaruutta juuli, hän on ulkona mestaruustaistelusta. Ja sen mä muistan Keke ikuisesti ja tulen siitä muistuttamaan ihan periaatteen vuoksi. Niin, miten Keke, myönsikö virheen? Myönsi kyllä, nosti käden pystyyn ja Kekehän siis lähetyksissä aina silloin ne kaksi kertaa, kun oli arvioinut jonkun asian väärin, sanoi, että no tästä eteenpäin hän on viihdetoimittaja, mikä asiantuntija. Kyllä, kyllä. Keken kovin opetus mulle tosiaan ollut se, että mitä hän on itse mulle sanonut, että muista Tommi, että niin kauan kuin selityksiä, niin niin kauan jo hätää. Sitten kun selitykset loppuu, niin sitten ollaan oikeasti pissassa. Kyllä, ja tässä kohtaa Felipe Massan ei auta kyllä kuin kurkistaa peilin puolelle. Ei. Syy ulosajoon löytyy ratin ja penkin välistä ja se lähtee sieltä kanttarin päältä. Tästä näin. No tossa nähdään välikeli renkaat, että... Niin. Lewis meni märillä renkailla ulos ja onneksi selvisi vielä takaisin radalle. Tai onneksi kilpailun kannalta ollut taas mielenkiintoinen, jos se ei olisi, mutta... Epäonneahan me emme varsinaisesti kenellekään.